Joo, on aika surullinen menneisyys, mutta nyt menee paremmin. Meneekö paremmin? Joo, kyllä menee paremmin. Tervetuloa kaikki katsomaan tätä meidän lyhyttä keskustelua tänne. Jonas, mites sulla menee? Mulla menee ihan hyvin. Oli mukava tulla tänne. Mistäs me ollaan tähän pisteeseen tultu? Me ollaan tultu, no ihan alun perinhän me ollaan kuvailtu niitä lyhyttelokuvia lapsena, mutta Lyhyttelokuvia lapsena? Mutta sit tuli myöhemmin tuli ne päihteet sit siinä. Niin, päihteet. Kuvioihin, joo. Mitäs kaikkea me touhuttiin siellä päihdemaailmassa? No se oli semmoista, että niinku varasteltiin makkaraa kaupasta ja niin sitten tuli vaihdettua aika paljon tavaraakin elektroniikka-aineisiin. Miten se meni? Eikö sulla kadut haltuun, mutta me saatiinkin vaan makkarat kaupasta? Me saatiin vaan makkarat kaupasta. Näin se oli. Siinä on ollut vähän semmoinen aika itsekeskeinen se meininki. Ja sitä on niinku jotenkin kuvitellut itsestään, ollut kaiken maailman suuruuskuvitelmia sun muita, mutta todellisuushan nyt sitten oli jotain ihan muuta. Mikäs oli sun se niinku aine, mikä veti sitten huolella? Amfetamiini. Joo. Amfetamiini oli se aine, joka mut veti sitten. Siinähän on varmaan ihan niinku joku henkivalta takana siinä aineessa. Varmasti. Se on kyllä synkkä aine ja tosi kova riippuvuus on. Että Kyllä. En ainakaan itse voi suositella kyllä kenellekään sen. En todellakaan. Se on semmoinen aine, että se vie kyllä kaiken niinku. Ja mietipä sitä, että se on aika pieni todennäköisyys, että me ollaan niinku päästy tähän pisteeseen, missä me nyt ollaan selvänä. Kyllä. Ja siitä kiitos Herralle, että jos sielläkin katsoo ihmisiä jotka on noissa päihteissä, tai vaikka ei päihteissäkään, mutta ihan niin kuin muutenkin, niin haasteita meillä kaikilla on täällä elämässä, niin Jeesus on siihen vastaus. Joo, Jeesus voi auttaa just sua. Se on auttanut meilläkin, se voi auttaa myös sua. Mites sä tulit, Jonas, uskoon? Mites sulla meni se? Mä tulin uskoon alun perin, mä tulin sillain, että se oli niinku semmoinen aika pitkä prosessi, että mä olin rukoillut aika pitkään ja mä olin niinku rukoillut aikaisemmin, välillä mä rukoilin vaan jotain korkeampaa voimaa, välillä mä rukoilin Jumalalta siunausta ja tällaisia, se prosessi kesti aika pitkään ennen kuin mulla tuli semmoinen niinku kirkastuskokemus tavallaan tuolla. Mä olin Helsingin tuolla keskuskirjasto Oodilla istuin, mä katsoin sit ikkunasta tulossa, sitten mulla tuli semmoinen kirkas valo sisään. Semmoinen, ja se oli mä oon just miettinyt sitä jälkeenpäin, että se oli varmaankin sit niinku hetki, milloin mä uudesti synnyin. Joo. Miten jos sä katsot itseäsi niin tässä ajassa, kun sä oot uskoon tullut, niin onko tapahtunut kasvua ja semmoista eteenpäin menemistä niin hengellisesti? Kyllä sitä on tapahtunut. Kyllä mä huomaan niinku muutosta niinku, esimerkiksi ajattelussa ja tuollaisessa. Kyllä, siis mulla on aika usein kyllä mulla niinku on sellaisia, niinku, että onko tässä nyt päästy niinku kuitenkaan eteenpäin. Niin. Tulee tosi paljon sellaisia, niinku, että saattaa kyseenalaistaa sitä. Mutta, ja sielun vihollinen tietenkin kuiskailee. Niin, jep, kyllä. Mutta siinä kohtaa vaan halleluja, kiitos Jeesus, Suomi tarvitsee nyt. Kiitos Jeesus, just näin. Mites sitten kun me oltiin siellä päihdemaailmassa, niin siellä taisi olla meillä kyllä kans vähän ihmeellisiä juttuja, niin kuin, että joku henki sielläkin on tainnut vaikuttaa. Meillä oli Kerropas se Alepa-robotti-juttu, mikä meillä oli siellä. Meillä oli sellaisia, että meillä oli niinku, että no alun perin se lähti siitä, että mä mietin, että mä en muista miten se lähti se meidän Alepa-robotti-juttu, mutta sen mä muistan, että mä ajattelin, että entä jos me nähtäisiin sillalla niin Pururadalla joku Alepa-robotti. Niin se oli, me keskusteltiin siinä silloin Mikkolas Korsossa, rankka paikka, onneksi ei ole asia, mutta siellähän me keskusteltiin jotain, sulla tuli joku mielikuva, että mieti kun tulisi Alepa-robotti, se mikä vie ruokaa, niin yöllä metsässä Pururadalla vastaan. Ja se oli sama päivä, niin me oltiin jotain essoja siinä mentyä napsimaan. Sitten me mentiin kävelemään Purradalle ja siellä tuli keskellä yötä sellainen vastaan sieltä, vaikka Alepa on kiinnikin vielä. Joo, se oli sammunut se Alepa-robotti. Joo, se oli suoraan katto sillä kriipisti meitä siinä. Kyllä. Eikö säkään vähän säikähtänyt kans sitä, että se oli sillä lailla? Olin vähän hämmentynyt siitä jutusta. Sä luulit tuossa psykoosissa. Olihan meillä erikoisia muitakin yhteensattumia. Oli noita juttuja. Semmosia, että niin siellä oli joku henkivalta oli. No oli, eihän siinä, kyllä se on, kun miettii jälkeen, siinä oli ihan oma semmoinen synkkyyden verho, semmoinen pilvi siinä. Kyllä. Ja jota me pidettiin jotenkin siistinä silloin. Joo, sitten jotenkin larpattiin ja haettiin jotain sellaista, tiedätkö? Meillä oli niitä mystiikkaa. Joo, jotain mystiikkaa. Nämähän on tämmöisiä uushenkisiä juttuja aika paljon. Kyllä. Mutta ei me kyllä niin sillä lailla ehkä tiedostettu, että me toimitaan semmoisella uushenkisellä tavalla. Ei tiedostettu. Se jotenkin meni siihen semmoiseen. Kyllä. Mä veikkaan, että mullakin kun oli, niin jonkinlaista noituuttakin siinä on ollut pelissä.
mä olin monesti, kun mä olin jossain baarissakin kerran siellä Mikkolassa yhden semmoisen naisen kanssa, niin siellä oli, mä otin jotenkin tilanteen, siinä oli vähän sellainen kireä tunnelma, tiedätkö, että siinä oli vähän joku vissiin riita alkamassa. Se naistia näki siinä, niin sitten mä jotenkin ajattelin, että nyt tää pitää korjata. Ja mä en tiedä, miten mä sen tein, mutta ihan kun mä olisin jotain energiaa lähettänyt eteenpäin. Ja tiedätkö, yhtäkkiä kaikki on kavereita ja nauraa siinä. Ja mä tein sen jotenkin tietoisesti ilman mitään näkyvää tapaa. Että tollaisia juttuja mulla oli aika paljon. Ja eikö mä jotain silloin, meillä oli siinä se yksi kaverikin, niin mä kanssa varoittelin kaikista tuosta. Oli joo, sulla tuli niitä tuntemuksia, että jotain kohti jotain tapahtuu ja sitten tapahtuikin. Siinä oli kyllä jotain taustalla. Siinä on joku semmoinen tietäjä, joku henkilö. Joku semmoinen, joo. Kun ne ei ole herrasta, niin ne ei ole hyväksi. Ei ole. Ja nämä uushenkiset hommathan just, mitä oli se meidän yksi kaveri, niin sehän oli mennyt tämmöiseen energiahoitoon sitten. Niin kyllä. Niin oli sitten jäänyt semmoista aika pelottavat demoniset tilat sitten sen jälkeen. Joo, siitähän sitten jouduttiin se henki ajaa uloskin. Mutta sillain ei saisi tehdä, ei saisi oikeasti ajaa henkeä ulos. Eikö saisi? Ei saa. Se on myös näitä vähän uushenkisiä. Aivan. Rukous on ainoastaan se, että muistakaa kaikki sielläkin, että rukous on se, millä hoidetaan ne asiat. Että ei itse ruveta vetämään mitään henkiä. Joo. Mutta nämä on kuitenkin sillain, mitä sä sanoisit, niin kuin, kannattaako antaa elämä Jeesukselle? Kyllä mä sanoisin, että kannattaa antaa elämä Jeesukselle. Mitä sä sanoisit jollekin, joka vähän pelottaa se, että antaako vai? No, mä voisin sanoa, että ehkä mä voisin avata sitä, että siellä on tietysti se sieluvihollinen takana ja sillain niinku, että ehkä ettei tarvi niinku siitä mitään paineita ottaa eikä silleen tarvi suorittaa mitään, että antaa itselleen aikaa ja kokeilee. Nykyään me eletään tämmöisessä hyvin ateistisessa maailmassa. Ennen vanhaahan kaikkihan, se oli itsestään että on Jumala ja nämä asiat, mutta nyt ollaan sitten niin kuin tämmöiseen luopumukseen tultu ja näähän kaikki lukee Raamatussakin nämä hommat. Kyllä. Ei siellä kauan mene, kun Jeesus taas palaa, joten sen takia kannattaa tehdä nyt äkkiä se ratkaisu. Todellakin. Jeesus rakastaa aivan meitä kaikkea, niin suakin, joka katsot täällä, vaikka se tuntuu siltä, että ei rakasta, niin kyllä se rakastaa. Sun pitää itse avata se ovi, että Jeesus kun koputtaa sun sydämeen, niin sun pitää itse avata se. Ei se väkisin sieltä tule, että ei tässä siitä ole kyse, että ketään pakotetaan. Ja sitten mä semmoistakin on kohdannut kanssa aika paljon, kun näin uskoon tulleena, niin kun on pitänyt noita livejä, niin mulla on tultu sanomaan, että ootte niinku synkkiä, että uskovaiset, kun ette voi pornoa tai juoda kaljaa tai jotain. Niinku, että mun mielestä se on vähän synkkää se porno ja se kalja. Joo, kyllä mä voin sanoa, että kun mulla on ollut aikoinaan näiden molempien kanssa mulla on ollut haasteita, niin kyllä sillä pornollakin, niin kuin mä oon saanut aikoinaan, niin kyllä mä oon niinku, se on käynyt psyykkeen päälle. Ne on tosi synkkää tavallaan, ne vaikuttaa ihan meidän päässä. Kyllä. Oikeasti voi luoda kaikenlaista niin kuin sinne ja se riippuvuus on kanssa. Että nuo kaikki tommoset, joka syntiä tekee, on synnin orja ja se pitää täysin paikkaansa. Että meilläkin oli ne päihteet ja mullakin ollut noita seksuaalisia juttuja tommosia, niin se on ihan riippuvuus pakkomielellä. Että me kun ollaan uskossa, niin me halutaan lukea sanaa, me halutaan rukoilla, mutta sitten jos me ollaan päihteessä tai tuolla, niin se ei enää, totta kai me varmaan halutaankin sitä, mutta se on niin kuin me ollaan orjia, me on pakko mennä sinne niin kuin tekemään sitä hommaa. Että Jeesus on tullut päästä meidät vapauteen, ei mihinkään niin kuin lainalle tai semmoiseen niin kuin pakolliseen. Ja jatkuvasti me tehdään virheitä oikeasti. Että joka päivähän on periaatteessa epäonnistunut. Meillä on ajatuksissakin jo syntiä paljon. Niin. Ja kyllähän se siellä päihdemaailmassa, niin ei siellä hirveästi silleen tule niin kuin varmaan rukoiltua, kun se on se oma tahto, joka se sitten ohjaa kuitenkin aika vahvasti. Niin kuin. Ja se semmoinen tosi voimakas itsekeskeisyys, eikä millään oikeastaan ole muuta väliä kuin, että saa sitä ainetta ja pääsee sinne. Saa sen seuraavaan annokseen, saa ainetta lisää ja sehän se on. Ja ikävä kyllä se on, meillä on ihan ainutlaatuinen tilanne, koska suurin osa, että siihen, missä mekin ollaan oltu siellä päihteessä, suurin osa sinne kuolee. Ei nämä ole itsestäänselvyyksiä nämä hommat. Ei, jotenkin mäkin olen jotenkin silloin päihteiden käyttöaikana perustellut itselleni, että mä en ole itsekeskeinen, jos mä jaan mun aineita jollekin muille, mutta se on, itsessään mun mielestä se aineiden käyttökin on itsekeskeistä. Ja onhan siinä taustalla siis tämmöistäkin, että onhan sekin riippuvuus, semmoinen läheisriippuvuus, ja että sä haluat, että sulla on ihmisiä siinä, kun sä teet, niin. Että kyllähän siinä niin kuin, se on moniulotteinen homma se addiktiokin, että siinä on. Kyllä. Et esimerkiksi mäkin mielellään pystyin antaa ihmisiä, kunhan mä en yksin ole, koska se oli yksi haava, mikä piti mua myös siellä päihdemaailmassa, yksinäisyys ja semmoinen, että ei kestänyt sitä, niin oli pakko turuttaa päihteellä sitä. Kyllä. Mitä sä sanoisit, niin kuin,
mikä on ollut niin kuin rankinta siellä maailmassa? Onko niin kuin jäänyt joku mieleen erityisesti? Mulla on tavallaan ehkä se viime reissun pohjakosketus, mutta mä en tässä sitä viiti avaa se syvemmin, mutta sanotaanko näin, että voisin sen verran sanoa, että tuli niinku tavallaan rikottua omia niinku arvoja niinku pahanpäiväisesti pahemman kerran, jonka mä tajusin vasta jälkeenpäin. Että niin kuin kierroa se on se touhu, että mä en siinä hetkessä sitä tajunnut, mä tajusin vasta niinku jälkeenpäin. Joo, ei sitä tajua siinä, kun menee siinä. Joo. Se oli mullakin, jos mä palaan siihen, mähän on ollut pitkään siellä, niin kuin, että sähän olit välissä myös toipumassa. Niin oli, joo. Mutta mä olin siellä tosi syvästi jumissa, niin kyllä se nyt kun on tässä saanut Herran kohdata ja Herra on vapauttanut niistä ja on tullut tää uusi elämä ja raitistunut, niin kyllä ne nousee mulla pintaan moni asia. Että siellä on aika niin kuin miettiä, että miten mä oon voinut olla jossain tollaisesti tilassa ja minkä näköinen, minkälainen kaikki olemus ja sellainen. Niin. Kyllä se pistää nöyräksi, kun näkee sen totuuden, mitä on ollut. Mutta nöyräthän on rohkeita. Et monestihan se on niinku semmoinen, että luullaan, että kun sä oot semmoinen ylpeä ja silloin sä oot niinku rohkea. Kaikki ylpeäthän on pelkureita ja nöyrät on niitä rohkeita. Kyllä. Ja kyllä mä sen oon kanssa todennut, että se nöyryys kyllä palkitaan, että nöyränä Herran edessä ja muutenkin, niin se on kyllä. Eli päästään nyt siihen, että Jeesus on vastaus just kaikkeen. Just sullekin Jeesus on vastaus. Kyllä. Jeesus on vastaus. Otetaan tässä semmoinen syntisen rukous. Toista mun perässä siellä, joka katsoo tätä videota, jos haluat antaa elämäsi Jeesukselle. Niin Jeesus, tahdon antaa elämäni sinulle ehdoitta. Tahdon seurata sinua. Anna kaikki syntini anteeksi ja ota lapseksesi. Aamen. Jeesus ottaa vakavissaan nämä, kun se tämän tuot eteen. Että jos sä oot valmis, niin kokeile. Etsimällähän se selviää. Etsivä löytää. Etsivä löytää. Se on just näin.